Heippa! Heippa! Tervetuloa Lankojen toiselle jaksolle. Tulikin toinen jakso. Kyllä. Elikkä mä oon Jaana. Mä oon Heidi. Ja me ollaan siskokset täältä Keski-Pohjanmaalta. Ja nyt on pakko kyllä kiittää teitä kaikkia, että ensinnäkin se valtava lämpimän palautteen määrä löi meidät kyllä ihan ällikältä. Ihan uskomatonta. Siis ne kommentit ja kaikki ne oli niin mukavaa luettavaa ja sitten kannusti kyllä tekemään tämän toisen jakson. Todellakin. Ja niin. Mitä 4000 katselukertaa ei voi käsittää. Ensimmäisellä videolla me ajattelin, että ehkä 200 meidän kaveria. Että olisipa ihana, jos 200 tulisi, niin sitten ei voi ymmärtää. Aivan siis uskomatonta kyllä. Mutta tämä lämmittää myös sen takia minun sydäntäni suuresti, että neulominen on nykyään niin suosittua. Niinpä. Kun jossain vaiheessa tuntuu, että jääköhän se ja oppiiko tämä nuori sukupolvi enää ja onko se semmoista mummojen hommaa ja jos sä otat kahvilaan neuleen, niin katsotaanko sua pitkään. Kyllä. Ja meidän siskon tyttö Mirella, joka opiskelee yliopistossa Helsingissä, niin kertoi, että luennolla tytöillä on, sanoiko Mirella peräti 80% tytöillä on neule. Niin se oli musta aivan mahtavaa kuulla. Kyllä. Mutta vielä kerran kiitos. Kiitos teille kaikille. Kiitos. Ja ollut ihana lukea niitä kommentteja. Ja kyllä. Hirveästi saatu tykkäyksiä ja tilaajakin melkein 700. Apua. Me ei pystytä nyt oikein käsittämään, mutta ihana, että olette viihtyneet meidän ensimmäisen videon parissa. Ja tervetuloa taas neulomaan meidän kanssa. Että ota siitä neule kätösiin ja varmasti sulla onkin ja katsotaan mitä meillä on tänään. Niin, musta tuntuu, että tästä voi taas tulla aika pitkä jakso. Joo, katsotaan, mun pitää taas töihin sitten jossain vaiheessa. Tavaramäärä on. Mä en mennä päästä tuota polkua tulemaan, kun mulla oli heti kun Kassi-Almalla noita säkkejä ja pusseja. Me siis asutaan aika vierekkäin, tässä on takapihat vastakkain, niin tuntuu musta liukasta keväistä polkua pitkin noiden nössyköiden kanssa. Mutta sekin helpottaa tätä kuvaamista, että asutaan näillä hetkellä. On helppo sopia sitten, että nyt on tosiaan maanantai päivä 8. huhtikuuta. Ja 24. Joo, viimeksi ei muistettu sanoa päivämäärää, mutta siitä nyt on semmoinen 3 viikkoa kuvattiin, joo. Ja niin, mun lapset on lähtenyt kouluun ja sitten Jaanalla on vähän niin kuin iltavuoro, niin pystytään tässä maanantaina nyt sitten kuvailemaan. Katsotaan milloin tää tulee sitten oikeasti eetteriin, että oli oikeasti vähän tuskainen työ saada se ensimmäinen video editoitua ja sitten sinne YouTubeen ladattua, mutta eiköhän se nyt onnistu, kun se on kerran tehty. Niin. Ja nyt mä oon yrittänyt opetella, että voidaan kirjoittaa näiden ohjeiden ja suunnittelijoiden nimiä tuohon ja lisätä kuvia. Ja laittaa vähän harjoiteltua. Niin, vähän lisää infoa, että pahoittelut siinä eka jaksossa. No, kyllä sä sinne boksiin kirjoitit kaiken. Mutta... No joo, siinä laitoin ne valmistuneet, mutta en noista keskeneräisistä jaksanut, enkä langoista sen kummemmin. Ja meillä on tänään teetä, tämmöistä Milky Oolong teetä. Tää on ihan mun lempparia. Tämmöisistä heppamukeista. Nämä on hauskat. Aloitetaanko mitä meillä on päällä? Vinkkaatko sä vielä siitä lukua? Joo. Niin, vielä kiitokseksi teille kaikille. Niin me järjestetään arvonta. Tämän jakson lopussa kuulette siitä sitten lisää. Joo, eli kannattaa katsoa sinne loppuun asti. Tai kelata, jos ei jaksa kuunnella meidän juttuja. Niin. Mut joo, mulla on päällä tää on Villapesuohjelman eli Katrin ja Pirjon suunnittelema lämmin hellä pehmoinen neuletakki. Tää on tehty Jalovilan vuonasta, jolle se ohjekin on kirjoitettu. On siis tämmöistä fingering-vahvuista yksisäikeistä suomalaista villaa. Aivan ihana lanka. Tää on siis ihan yksi mun lemppari lanka. Tästä tulee niinku tämmönen pörrönen ihan itsestään. Ja tää on tosi kiva malli. Tää on hirveän kevyt ja tämmönen, mut silti tää on lämmin. Ja tää kuvio, siitä täytyy nyt sen verran sanoa, että ei ole kyllä mikään maailman niinku yksinkertaisin tää pitsikuvio. Ei ehkä aloittelijalle. Ei ehkä aloittelijalle, että mulla jäi vähän lankaa, että mä olisin voinut yhden mallikerran tänne vielä tehdä. Mutta sitten siinä vaiheessa mä olin jo sillä, että nyt mä en enää tee tätä kyllä. Mutta taistelin loppuun ja onneksi tein, koska tästä tuli aivan ihan, onhan tää nyt todella kaunis. Tuo on todella upea pitsi.
Mutta on semmoinen vähän haastavampi, että siinä on nurjallakin täytyy tehdä välillä sitä pitsikuviota ja aika pitkä se mallikerta. Joo. Mutta musta tässä on ihanat nämä pikku taskut, että nämä itse asiassa tehdään ensin vähän niin kuin tommosena malli. Niin, siitä saa mallitilkun samalla, onpa kätevä. Sen tiheyden siitä ja sitten ne on omana lopuksi tähän päälle. Ja sitten kun tää on tätä pitsiä, niin sitä ei yhtään niin edes erota, että se on ommeltu siihen. Sä saat aina nuo napit jotenkin. Mistä sä löydät noita? Nuo on tosi nätit napit. Joo, mä löysin tähän tämmöiset puiset. Mä olin ajatellut tietenkin, että jotkut tämän langan väriset laittaisin. Mutta sitten mä jotenkin satuin kokeilemaan tätä takkia tämmöisten BG-housujen kanssa. Niin siitä mulle tuli se idea, että itse asiassa tämmöistä vähän niin kuin hakee ja löytää sieltä väriä. Meidän äitillä on semmoinen sanot, että hakee ja löytää, että jos joku... Äiti on innokas sisustamaan. Joo, että jos joku väri niin kuin toistuu jossain, niin se hakee ja löytää sen värin sitten jostain muualta. Ja kiva, kun sä oot ommellut nuo napit tolle, että tulee tommonen rasti, niin, ruksi siihen. Kyllä. Siihen, niin. Joo, ja mulla on tämmönen sypressiliivi. Tää on tuosta Taito joulun neulelehti numero 4. Ja tää on Maria Kostamovaaran suunnittelema, eli Nupunupun. Ja tuossa on tuo alkuperäinen. Tää malli on varmasti, tämä nainen on pieni kokoinen, että voihan sen tehdä tämmöisenä reilunakin. Mutta mä halusin tämmöisen vähän istuvamman slipoveri-tyyppisen tästä. Ja mulla on tässä Vuonueen Onnelia. Eli nyt meillä oli vähän tämmöinen vuonueteema tähän alkuun. Eikö mulla oli jalovilla? No ei ollut. Suomivilla-teema. Ja Onnelihan on hahtuvalankaa. Ja mulla oli ollut jo pitkään haave tehdä tämä, tai kokeilla tätä Onnelia nimenomaan. Ja sitten kun tuli tämä lehti, niin valitsin tämän liivin. Ja tässä lehdessä on tosi monta muutakin ohjetta, mistä mä oon haaveillut. Ja tämähän on jo vuodelta 2022 syksy, sanoisin. Eli mä tein sen heti, kun tämä lehti ilmestyi, niin tämän liivin. Tämä on ollut siitä asti. On kyllä ihana tuo väri. Meillä alkoi tämä kanava niin myöhään tämän neuleuran ajalta, niin tulee näitä vähän vanhojakin tässä nyt esittelyyn matkan varrella. Koska niitäkin riittää. Niitä riittää. Aika paljon. Ja puikot on ollut 5. Ja Onnelia en ole ostanut Vuonuelta. Tai siis, että tää on niin kuin Woolmivanssin värjäämää Onnelia. Joo. Mikäs toi värin nimi oli, muistaakseni? Tää on se Cozy Evenings. Joo. Pystyisikö olla? On. Cozy and Brown on, mutta se on eri. Se on eri ja sitä on hirveän vähän. Että niin on. Kyllä tää on se Cozy Evenings. Ja totta kai kun käsiväritön valitsee, niin siinä on värivaihtelua. Että välillä mä oon ajatellut, että olisi ehkä voinut ottaa sitten semmoista vähän tasaisemmin värittyä, koska se tässä värissä joissakin valoissa näyttää niin kuin tää liivi olisi vaan vähän haalistunut. Joo, mutta en mä tiedä. Kyllä mun mielestä se nimenomaan näyttää semmoiselta vähän eläväiseltä. No joo, kyllä se näin on. Joo. No tuo tukka vielä. Niin, tässä on tämmönen ihana savupiippukaulus, josta mä tosi paljon tykkään, että se ei tule liian tiukasti tuohon kaulalle, mutta on kuitenkin korkea. Ja sitten jos joku ei vielä ole kokeillut näitä staattisia papereita, niin nämähän on siis aivan loistavia. Mun pitäisi noita kyllä hakea kanssa. Kaavion seuraamiseen. Tämähän takertuu tälleen tähän paperiin. Voi olla tämmönen kisuvihkonen. Mä oon ostanut suuresta suomalaista kirjakaupasta, mutta näitä myy moni lankamyyjä. Joo. Staattista paperia siis. No niin, mennäänkö me sitten suoraan näihin valmistuneisiin? Joo. Aloita vaan. Mehän voidaan sitten, jos tulee jotain asiaa välissä, niin poiketa vähän poluilta. Juu, kyllä. Niin tahtoo käydä. Joo, pidetään tämmöinen suunnilleen semmoinen jako, että valmistuneet ja keskeneräiset ja suunnitelmat. Ja sitten ehkä vähän hankintojakin, mitä on taas tullut tehty. Joo. Oho. Mutta mäpäs näytän nyt ensimmäisenä tämmöisen huivin, mitä mä en viime jaksossa esitellyt keskeneräisenä, koska tää oli niin valmis, että tää oli enää päättelemättä langanpäät ja pingottamatta.
Mutta nyt tarvii ehkä vähän sun apua, kun tää on niin pitkä. Niin... Tää nyt on oikein tämmönen väripläjäys. Väri-ilottelu. Kyllä. Eli tämän huivin nimi on Pelargonium. Ja tää on Hedgehog Fibersin tämmönen heidän joulukalenterilangoille suunniteltu huivi. Oliko se ilmanen ohje? Se on ilmanen ohje. Ainakin sieltä... vielä. Niin, en ole nyt käynyt katsomaan. Silloin kun mä tämän latasin joulun tienoilla, niin oli ilmanen ohje. Hedgehog Fibersin sivuilta pystyy lataamaan. Suunnittelija on Beata Jesek. Ja tää on tosiaan heidän niin niille joulukalenterilangoille suunniteltu, että se menee se kaikki lanka 400 grammaa siis tähän huiviin. Joo. Eli niin ne otetaan 2 fingerin vahvuisella langalla aina yhtä aikaa ja sitten vaan aina se toinen vaihdetaan. Mun mielestä sillä tavalla tulee niin kaikista kaunein tämmönen feidi. Toinen pysyy, toinen vaihtuu. Joo. Sitten taas kun se lanka loppuu, niin seuraavasta väristä otetaan se yksi säie. Ja vähän aikaa mennään niillä samalla värillä niin yhtä eli aikaa. sä aloitit niin silleen, että ne molemmat on niin se aloitettiin ensin yhdellä värillä. Se on itse asiassa varmaan se täältä aloitettiin. Niin just. Yhdellä värillä, mutta sitten tuli niin toista väriä, yksi säie. Sitten ollaan sillä menty vähän matkaan. Ja tässä on tietenkin 2 säijettä sitä yhtä väriä tässä alussa. Joo. Ja sitten se toinen tulee mukaan. Joo. Ja siis mä rakastan tehdä tämmöistä, niin jossa koko ajan se vaihtuu se väri. Ja varsinkin jos on tämmöinen fade. Se on mielenkiintoista. Siinä se on niin kiva katsoa, että voi miten nuo värit nyt sopii yhteen. Ja, ainut, että tässä mulla ei mennyt ihan sitä 400 grammaa, koska sitten jossain vaiheessa kun tulee tämä kavennus, niin sehän sitten loppuu se huivi. Niin. Että sitä oli hirveän vaikea arvioida, että tekisikö vielä. Että mä tein ihan ohjeen mukaan, että mulla jäi se ehkä 2 viimeistä väriä jäi itse täältä pois. Että se olisi vähän vaaleamman harmaaksi vielä niin tänne loppuun. Ja mä kaivoin siis omista jämistä. Mullakin on joulukalenterilankoja ja mitä on jäänyt projekteista, niin kaivoin ne 20 väriä tähän. Ja oli niin reipas, että jokaisesta sitten kerin 10 grammaa tämmöisiä palloja, kun mä alkoi ahdistaa se ajatus, että mä en tiedä, missä kohtaa mun pitää vaihtaa siihen seuraavaan väriin. Silloin sä sait tasaisesti niin mä tein niitä 10 gramman palloja aina 2 per väri ja panin ne vielä semmoisiin pikkupusseihin ja numeroin ne. Mä olin niin ylpeä siitä, että mä olin niin esityötä, jota harvoin. Ja sitten se oli tosi kiva valtaa, että jaha, numero 5, nyt otetaan ensimmäinen säie. Ja sitä oli kyllä kiva tehdä, kun teki sen esity. Ainut vaan, että mä luulin käyttäneeni kaikki että tässä on nyt nämä mun jämälangit. Mulla oli semmoisessa kangaspussissa. Mutta kuinka kävikään? No sitten joulun jälkeen tein oikein semmoisen inventaarion, että mitä kaikkea keskeneräistä. Mulla on tuolla semmoinen iso kori, missä vähän sitten sinne alle välillä jää jotain, jotka ei niin kiinnosta semmoiset projektit. Niin sieltä pohjalta löytyi semmoinen vielä isompi pussi, missä oli kaikki mun loput jämälangat. No mutta tuohon tuli ainakin niin sointuvat värit, että ei sitä tarvitse harmistaa. Siis vähän mä sitten harmit, että mä olisin esimerkiksi tämän vappulangan ehkä sitten jättänyt tästä pois. Niin. Että tää tuli lähinnä siitä, että se Hedgehog Fibersin alkuperäinen huivi on tosi, se on tosi tämän värinen ja se on hirveän värikäs, mutta se on aivan ihan. Mutta kun mulla ei ollut niin paljon sen värisiä lankoja, niin mulla on sitten täällä tietenkin kaikkea tämmöistä vähän murretumpaa siellä lopussa, mutta ei se haittaa. Että tästä nyt tuli tämmöinen, mutta olisi voinut tulla ihan erilainen, jos mä olisin löytänyt ne kaikki mun silloin alun perin. Ja tää nyt onneksi sitten, kun onneksi, mutta kun tätä käyttää, niin toi menee just tonne. Joo, että se nyt ei tule just kasvoille, jos ei halua. Ei, että tähän pystyy sitten, tää on aika pitkä, niin ei siis tämmöistä huivia mulla ei oo. Ei oo. Niin, no mulla on tossa toinen, joka nyt sattumalta onkin muuten. Että tähän voi asetella sitten miten Joo. haluaa. Ja sitten sieltä tulee sitä väriä, mitä mistä tykkää, niin toiset just nurin. Tää on ehkä just mun lempparikohta, missä vaihtuu nuo Joo, siinä on ihana kombo. Mutta tähän sai hyvin noita jämiä kyllä käytettyä. Ja tää menee nyt todella hyvin tuohon. Mun on pakko neuloa Stashbuster 10 haasteeseen. Kyllä, mikäli se on vielä voimassa, mutta voihan sitä käyttää. Voi, eikä se ollut ihan pidemmän ajan. Onko mä mukaan jostakin, että ei mukaan ollut, mutta ehkä on.
Missä on koko vuoden. No hyvä sitten. Koska se oli tarkoitus noilla vanhoilla langoilla. Joo, ei se tänä vuonna ostanut. Se on vähän lyhyt haaste kuukauden. Mutta joo, eipä tästä sen enempää. Niin mulla oli lähinnä merinon sokkia tässä. Saattoi olla joku hassu merinon sinkkukin. Ja yksi oli ehkä sporttiakin jopa, mutta se nyt ei. Ja sitten on täällä jotain Donegal tweediäkin. Mutta en nyt antanut niiden häiritä, että laitoin vaan, että kunhan nyt oli suunnilleen saman vahvuisia lankoja, fingerivahvuisia. Siinä ne hyvin uppos. Joo, se on hieno. No joo, mulla on nyt sitten toinen aika lailla samantyyppinen. Myöskään en omistanut tämän muotoista huivia aikaisemmin. Tätäkin sä voisit vähän ottaa. Tää pitää olla oikein päin, kun tässä on niinku nurjapuoli. Niin, tää on muuten vähän saman muoto. Niin joo. Joo, totta. Sehän aloitetaan näin suoralta ja sitten tää on nyt kyllä päättelyreuna. Joo. Ja sitten molemmissa reunoissa toissa kavennetaan ja toissa lisätään. Ja tässä kävi niin kuin mä näin. Mulla ei ole missään tapauksessa ajatus eikä tarkoitus tehdä huivia tuossa alkutalvesta. Eikä mitään tarvetta huiville. Mutta kun mä näin tämän mallin, se lähti niistä joulukalenterilangoista. Joo. Kun mä rupesin selaan Ravelryöttä feidejä, mitä kaikkea feidejä on. Eli ne silkkilangat, mistä me puhuttiin viime jaksossa. Kyllä. Joo. Niin tämähän sieltä pomppasi. Ja tää ei jättänyt mua rauhaa. Mun oli niinku pakko. Mä näin untakin tästä värimaailmasta. Ja sitten jotenkin mä halusin toistaa tämän aivan samaan. Joo, tämähän on tosi samannäköinen kuin se alkuperäinen. Niin. Onko sulla siitä nyt kuvaa? On kuvakin. Ja langat on tossa, mutta no kummasta mä nyt näytän. Mä näytän tästä, kun se on tässä Knit Companiossa. Oi, ettei mene sun Teemukin. Ui. Ihania sävyjä näissä. No joo, onko vähän niinku matkimus? Mutta lankaa sitten mietin ja päädyin tähän Sandnes Garnin Sandeihin. Ja se kyllä soveltui tähän tosi hyvin huivilangaksi. Ihana semmonen kevyt ja ilmava. On. Joustava. Ottaa vaan tarpeeksi isot puikot. No riippuu tietenkin käsialasta, mutta minulle. Joo. Ja tässä on tätä feidiä. Siinä on siis 3800 Bristol Black. Ja tämähän oli, näkyyköhän se miten ihana sävy, ei oikein. Tää on semmonen niinku laku. Vähän ehkä just tulee semmoista ruskeata. Joo, ruskea musta. Aivan ihana, mun tekisi mieli tästä tehdä jotain muutakin. Näitä nimittäin jäi. Niin. Kaikki aika lailla, varmaan puolikerää. Joo. Onneksi nämä on sentään 50 gramman keri, että niin. Se on vielä enemmän kuin... Joo, mutta nyt joku uusi fade. Sitten on tumma suklaa 3880, kaakao 3161. Tässä on vyöte jossain pudonnut tuonne. 2650 beige ja 3511 puuteriroosa. Tämäkin on ihana väri. On. Ja sitten kun lähtee tästä nämä ihan tehasvärjätyt, lähtee käsinvärjättyjen osio, niin tässä mulla on Hedgehog Fibersin Skinny Singless värissä Rosewood. Tätäkin jäi näin paljon johonkin ihana nyt sitten. Ja sitten ystävältä Niinan Stashista löytyy, me oltiin kyläilemässä. Niin. Eli tää on Snorresta, kun me oltiin Helsingissä. Joo. Niin Niinalta ostin sitten tätä Silmusolmun marraskuuta. Tää on merinosokkia. Ja mä oon aina ihaillut tätä väriä. Musta tää on jotenkin aivan herkullinen. Mä voin vielä näyttää vähän tuota pitsiä. Se oli tosi helppo, että sen oppii ulkoa kyllä nopeasti. Varmasti monelle tuttu. Tätä samaa pitsiä on monessa mallissa. Ja vielä yksi juttu. Mä oon Caitlin Hunter-fani.
saamaan. Mutta mä en koskaan pääse hänen neulettiheyteen. Sillä on jotenkin ihan hirveän löysä käsi. Kyllä. Huomattu. Toki onhan hänellä testineuloja, mutta en tiedä miten ne ei sitten koskaan niin, tavallaan... sitä ei ainakaan ohjassa mainita. Että kannattaa tehdä mallitilkkua. Huivissahan se nyt ei ole niin. Mutta mullakin on varmaan ollut tässä sitten 4,5 tai jopa 5. Paitsi, että mua alkoi naurattaa, kun me ollaan tehty ne Caitlin Hunterin ohrahuivit. Se on siinä kuvassa semmoinen ihan valtavan kokoinen, mistä Jaana oli se, että kiva, mulla on tämmöinen partiohuivi. Hyvä, kun riittää ympäri. Ja mä oon yrittänyt vielä, kun siinä loppuun tulee 2 rippiä, niin eihän sitä nyt voi olla järkyttävän paljon sitä rippiä. Niin, ettei voi oikein niin kun ne pitsi osuu, että mä oon pikkasen pidentänyt sitä rippiä ja yrittänyt laittaa tasselit, että mä saisin edes kiinni sen tuolta. Voi. No se ei tosiaan huivissa nyt ole niin iso ongelma, mutta mä oon pari sen kirjoitalle paitaa tehnyt, niin niissä täytyy kyllä oikeasti miettiä ihan, että mallitilkkoa en jaksanut tehdä tietenkään, mutta koon kautta lähinnä mietin, että ei tule liian No joo, vähän keväämällä voi puhua siitä misurina teepaidasta lisää, mutta sehän on ihan eri vaate, mikä mulle tuli, vaikka mä suurensin sitä. Ei, se on aivan ihana, mutta ei se ole yhtään semmoinen kuin siinä kuvassa. Niin, aivan. Mutta on kyllä ei se haittaa. Ihania malleja hänellä. Joo, mutta se kannattaa vaan ottaa huomioon. Joo, kyllä. Ja mulla oli tämmönen ihana Pynian projektipussi tässä. Huivikoko. Oliko sulla siitä? Ei, tästä ei muuta. No joo, mä voisin sitten näyttää tätä, mitä viime jaksossa esittelin, tätä Pohjolaa. Tää on nyt valmis. Tää on siis Sari Nurlundin suunnittelema. Ja siitä on nyt menossa semmonen Pohjolan kaala Sarilla ja Jan Polkmitsillä Instassa. Niin vähän senkin innoittamana lähdin tätä tekemään. Mulla on siis ollut tää kirja jo kauan, jossa tää ohje löytyy. Ja nyt se on kyllä julkaistu myös Ravelryssä, tää Neuden matkalla -kirja. Ja tästä tuli kyllä tosi kiva. Mä ensin vähän mietin, että oliko tää liian tämmönen ruskea, mutta kyllä se jotenkin sopii näin. Joo, ei ole liian ruskea. Ja sitten musta tässä on ihana tää kirjoneule. Siinä on välissä niinku nurjia silmukoita. Niin siihen tulee tosi hauska tommonen pinta. Mähän nyt tässä vähän säädin, kun tää näyttää siinä kirjassa kauhean leveältä, niin mä lähdin tekemään sitä XS-kokoa. Mutta sitten siinä, eikä S eikä MK:ssakaan, niin ei lisätä tämän resorin jälkeen vielä tänne silmukoita. Eli tää jäi vähän semmoiseksi pullonkaulaksi tää. Että ne ekat lisäykset tuli vasta jossain tässä kohtaa. No sitten jatkoin kuitenkin neulomista johonkin tänne asti ja sovitin ja mä ajattelin, että onko tää nyt liian pieni, että kohta erotellaan hihatkin ja enää ei tule lisäyksiä. Niin sitten mä siinä kohtaa hätäpäissä niin lisäsin silmukoita, että mä pääsin kokoon S tästä eteenpäin. Mutta nyt sitten tää on aika semmonen niinku väliä niinku just selästä ehkä. Mutta ei siinä mitään. Sitten mä kun tulin ihojen erottelun kohtaan, niin palasin taas kokoon XS. Eli en luonut tänne, luotiin ihan hirveästi silmukoita tänne kainaloihin. Niin mä en siinä kohtaa sitten tehnyt ihan niin paljon niitä lisäyksiä. Ja hihatkin on ihan sopivan kokoiset silti, että tein vähän pidemmän kuin siinä. Siinä on tosiaan, olisiko se vaan 15 senttiä. Se on tosi lyhyt, se malli. Se on, mutta mä tein ehkä nyt kuitenkin vähän liian pitkä. Koska tää on nyt semmonen, että jos tätä pitää niinku korkeavyötäröisten housien kanssa, niin tää ei nyt tuu siihen vyötärön kapeammalle kohdalle, vaan vähän just sen alle. Joo. Eli sitten näyttää vähän semmoiselta pötköltä. Että mä nyt mietin, että pitäisikö mun kuitenkin vähän vaikka purkaa vaan tätä resoria ja tehdä vaan vähän lyhyempi. Jos se on ihan parista sentistäkin. Niin, se on ehkä ihan sentti. Joo. Tai semmonen. Ja tännehän tehtiin sitten lyhennettyjä kerroksia tämän kuvion jälkeen tänne selkään. Että se on vähän pidempi selästä, mikä on kiva tämmöisessä kravatussa mallissa. Joo. Ja semmoista mä vaan mietin, kun mä katsoin, olisiko se ollut Maikki Langanpäässä, niin oli tehnyt sen Autumn Alpinein. Ja se siinä mietti, että miksi aina ne hihankohat on niinku
just keskellä sitä. Kun naisilla nyt yleensä kuitenkin on tästä vähän erimuotoinen kuin selästä, niin se oli siirtänyt hihoja vähän niin kuin ihan muutaman silmukaan tavallaan taaksepäin. Koska mullekin jää nyt selkään vähän semmoista täydestä. Joo, mä oon kuullut tuon ennenkin. Joo. Että jos on niin kuin rintava, tai ei tarvitse olla edes rintavaa. Niin, mutta jos on, niin silloin sanoi, että henkilö, joka oli, niin sanoi, että hän tekee kaikki. Joo, ihan hän varmasti. Siirtää hihoja pikkusen taakse. Että miksei sitä ole niin otettu naisten malleissa huomioon? Joo. Ja kyllähän joissakin on. Tässä olisi voinut tehdä sama, jos mä olisin tajunnut, mä olin tämän jo tehnyt. Siinä vaiheessa, kun mä katsoin sen Maikin jakson. Joo, se on muuten tuo hihansiirto, koska joissakin on sitten se semmoinen rintalaskoksen muotoilu. Niistä mä en tykkää. Ei, ehkä enemmän mäkin siirtäisin niitä hihaa. Joo, sitten tulee sinne kuppi. Joo. Ei siis, saa tehdä jos haluaa ja monelle se varmasti istuu, mutta mulle ei ole istunut. Mä oon joskus vähän testaillut sitä. Niin. Joo, enkä mä halua liian semmoinen olen muotoiltu. Niin. Mä en ikinä tee niitä vyötärömuotoilujakaan. Niin, en mäkään oikeastaan tee. No toki riippuu mallista, johonkin se nyt varmaan voi sitten sopiakin, mutta itse tykkään tämmöistä suoremmista. Joo. Ja tässä mulla oli tosiaan Jalovillan vuona on tää ruskea väripipari. Ja sitten nämä sininen ja valkoinen on Isakerin tweedia. Tuo sininen oli sävy Topas ja valkoisen mä näykkösen sulle jo annoinkin, mutta se nyt oli se yksi ainut valkoinen, mikä siitä tweedistä. Joo, mä tarvin sitä yhteen mallitilkkuun, sitä ja just sen verran. Ja ei kyllä mennyt paljon lankaa, tää on ihana tämmönen kevyt ja tämmönen niin kuin kuitenkin lämmin, vaikka tää on aika ohutta. Tää 400 metriä 100 grammassa on tässä langassa. Onko mulla tästä muuta mietittynä? Puikot oli ihan ne ohjeen mukaiset, eli aloitetaan 3 puikoilla täältä, sitten tehtiin 4 tää kirjoneuleosuus ja 3,5 tää sileä. No joo, sen verran mä vielä voisin, että tää ainut mitä mä nyt tosiaan muuttaisin kyllä tästä ehkä ton hihojen sijoittelun lisäksi on tää kaulus. Et tästä ei tullut kauhean kiva. Tämähän on semmonen niinku korkea alun perin, mutta ohjeessakin se ihan mainitaan, että voit kääntää sen 2 kerran. Mun oli ihan pakko kääntää, koska se oli ihan semmonen hassu, se oli semmonen niinku tämmönen. Ai jaa, se silleen pussitti. Se pussitti, että siinä olisi pitänyt olla joko tosi paljon vähemmän niitä silmukoita, että se olisi ollut ihan semmoinen kunnon niin vähän poolokaulus. Joo. Ja sitten kun se tosiaan se jatkui se kirjoneule heti siitä, niin että ei lisätty silmukoita, niin se vähän vaan niin tavallaan pidensi sitä kaulusta. Et mä sitten pingotin aika rajusti tämän, löytyi meidän kadoksissa olleet pingotusraudatkin, niin ihan täältä, että mä sain levennettyä tätä. Eikä se mun mielestä kärsinyt. Ei kyllä yhtään. Kirjoneule, että sain sen kyllä nyt paljon istuvammaksi sitten, kun mä sitä niin, että se auttoi siihen resorinkin. Että tää on nyt tämmönen niinku, onko se kilpikonnakaulus sitten semmonen, että niin. Ei ole ihan kunnon poulo, mutta tämmönen vähän korkeampi. Ihan kiva siitäkin sitten lopulta tuli. No niin, sitten nyt on sinun vuorosi. Voi kivaa. Tämä ystäväneuletakki. Monelle tuttu. Jonna Hietalan suunnittelema perusvillatakki. Mulla on Isaker Jensen ja Isaker Moha. Nyt me opetellaan niitä kuvia laittamaan, niin tästä voi laittaa sitten kuvan puettuna. Tästä ei oikein saa käsitystä. Joo. Ja mä en niitä nappeja jotenkin, musta nämä on vähän tylsät napit, mutta en mä tiedä, ne on tämmöiset puunapit. Niin, no kyllähän ne ainakin sopii tuohon. No nämä on niitä, ei näin huonosti sanoa niitä tylsät, mutta kun joskus osa saa niinku napeilla niin kauhean kivaa efektiä, nämä on näitä handmade logolla olevia nappeja. Ja mulla oli tosiaan tuo Isaker Jensen. Tää on väri 6S eli hiekka. Ja sitten Isaker Silkkimohair. Se oli 6 puuteri. Ihan näistä. Tää on jotenkin aivan ihana väri tää. Tää on ihana. Ja se vei tuon lopputuloksen, kun tää oli ehkä sitten kuitenkin vähän semmonen kaurapuuro. Joo, vähän kylmä. Joo, niin tästä tuli niinku kiva
Joo. nämä yhdessä. Ja tämä Jensen myydään silleen hauskasti, että se on 100 gramman vyyhti, mutta kun sen avaa, niin siellä on 250 grammaa vyyhtiä. Mutta mähän on nyt aivan hurahtanut tuohon Jenseniin. Siinä kävi vähän hullusti. Mulla on tossa yksi... Mä voin niistä kertoa tässä välissä. Mulla on tuossa yksi keskeneräinen, joka on myös niistä, mutta sen mä nyt voin näyttää sitten tai vähän myöhemmin. Mutta... No oikeastaan se kyllä nyt niin nivoutuu tähän, niin se on aivan sama. Kerro siitä. Joo. Mehän voidaan laittaa tähänkin väliin se video tai kuva niistä sun ostoksista, kun niin joo. Sä hurahdit tähän Jenseniin. Kyllä. Paitsi joskus mä poistan niitä videoita, sitten kun ne storit on vanhempi. Mulla on ne, kato, kun mä oon lähettänyt sulle WhatsAppissa. Okei, joo. Niin, aloitimme tämmöisen minun omasta aloitteestani. Anna-Johannan Flower Power villatakki Kalin ystävien kanssa. Ja mulla oli mä viime jaksossa kerroinkin vääränlaiset langat ja se meni purkuun. Ja sitten halusin tämmöistä enempi villasta lankaa. Tämä on siis Onnensäkeitä kirjasta tämä malli. Ja niin kuin Heidi kertoikin viime jaksossa, että kun kukaan meistä ei ollut, ehkä Mariikka oli, mutta ei ollut steekannut, niin haluttiin kokeilla tätä steekattavaa villatakkia. Ja tässä mulla on myös nyt tuo Jensen. Oi, että tulee kyllä ihana tosta. Niin kun mä itse tämän Kalin aloitin, niin sitten mä olin niin jäljessä, että mun piti niin kuin kiireesti jatkaa. Sä oot nyt pitkällä. No mutta joo, tää tulee vaan niin nopeasti, kun tätä tehdään niillä vitosilla. Tai minä teen vitosilla. Niin, mutta mun mielestä sä teit tosi nopeasti ton kaarokkeenkin. Joo. Mä etenkin takkusin siinä. No en tiedä, miten se nyt sitten tuli niin joutuisesti. Kerro vielä paljonko siinä Jensenissä on metrejä. Joo, mä katson sen kohta, mutta mä sanon vielä tästä, että en edelleenkään voi sietää 3 langalla tehtävää kirjoneulutta. Mä meinaan ihan hermostua, kun ne langat menee sotkuun, mutta siitä on nyt selvitty. Se on kyllä ärsyttävää. Niin tässähän näitä nyt on. Tässä on 230. Joo, kato. Ei, 50. 250 sadassa. Tuo sopii paremmin tuohon Flower Poweriin. Kato, kun tuossa mun, mitä mä voin kohta näyttää, niin sehän on 200 100 grammassa. Joo. Se on vähän paksuhko lanka nyt tuohon, varsinkin kun tehdään 3 värillä kirjoneuletta plus että steekataan. Niin, sinne tulee sitä paksua. Tulee nyt hienompi kuin minun. Voi että on ja väritkin on aika paljon hienompi. Joo, joo, kyllä minulla on hienompi. No joo, mutta siis sopii tosi hyvin tämä Jensen tähän malliin. Värit ovat jossain. Täällä 96 ruosteenruskea, 88 Old Rose ja 89 Dusty. On kyllä ihana kombo. Kyllä. Nyt pieni välihuomautus tuli tuosta ruosteenruskeasta mieleen. Tämän mun jalovillan luodan värin nimi on ruoste. Niin oli. Jäi sitä miettimään. Joo. Ja sitten kun Jensen huuma alkoi ilmetä ja mulla ei ollut mahdollisuutta päästä semmoiseen lankamyymälään, missä mä olisin saanut katsoa niitä liveenä, niitä värejä, niin mä tein sen ratkaisun, että mä otin muutamia kokeille. Tällaista oli ehdolla. Näissä ei nyt ole nimeä, kun tässä on vain numero tässä vyötteessä, mutta siellä nettikaupassa on nimi. Mutta tää oli ehkä joku peach, sanoisin, persikka. Tää on niin mun jotenkin lemppari. Mä haluaisin tehdä tästä jotain, vaikka koko paita voi. Eikö? Siis mä en kestä. Tai mietin joku, jos olisi vaikka ihan simppeli, vaikka valkoisella joku kirjonen. Ja tää oli sitten joku vaaleampi ruostesävy, mutta 94 on tämä. Tuokin on. Ja voidaan noita kirjoitellakin sitten siihen. No tässä on tätä samaa Dustia. Ja sitten mulla oli aikaisemmin hankittua 29S. Ja minusta se S tarkoittaa sitä, että se on harmaaseen pohjaan värjätty. Niin se, tai en mä tiedä, miksi tuossa on S. Tämäkin olisi kyllä harmaassa. Siellä on vähän tämmöistä harmaa. Joo, mutta se tarkoittaa jotakin. Se on selostettu siellä sivulla, mitä se tarkoittaa. Tää on nyt 29S. Niin kattokaa nyt.
Voisiko tulla ihana semmoinen pappavillatakki, semmoinen raitavillatakki. Ja sitten ystävästä jäi tätä hiekkaa, niin vielä voisi tuonkin laittaa. En mä kestä. Ne on kyllä niin ihanat. Mutta sanoinkohan mä nyt kaiken tuosta ystävästä. Siinä taas vähän taisteltiin koon ja puikkokoon kanssa. Siinä on aika isot hyppäykset. Rinnan ympärys hyppää valmiissa takissa 88, 98, 105 puoli, 118 puoli. Joo. Että 10 sentillä ja vähän reilullakin. Niin mä sitten taas on arponut siinä ja yrittänyt saada tätä tiheyttä. Niin mä oon tehnyt koossa 4 vitosen puikoilla, mutta tää on vähän reilu. Ja sehän on tosi väliä malli, että mullakin on tuo. Se on ja se ei haittaa. Mutta se on pikkasen liian, että ne menee ihan niinku... Vähän jo yli. Niin, ja sitten se missä se tulee, niin just se selässä. Niin, joo. Selästä se kupruu. Joo. Että tätä niin enemmän ajattelen nyt, että käytän semmosena ihan takkina keväällä ja syksyllä. Niin, että tätä ei ehkä takin alle. Joo. Mun piti oikein niin mitata tuo tiheystä. Onko mä ollut aivan hukassa tuon kanssa. 2, 4. No ei. Se on jopa vähän tiheämpää. Puolisilmukkaa tai silmukan verran tiheämpää mitä ohjasi. Niin siinä kävi sitten niin, kun se oli niin reilu kaikella lailla ja vähän raskas, niin tää venahti tää kauluskin. Ihan lörpätti. Niin mä oon virkannut tänne ja mä laitan tarkoituksella nyt ihan tämmöisellä erivärisellä langalla. Tää on musta ihan kiva yksityiskohta. Eihän se sieltä mihinkään näe, mutta itselle kiva. Virkkasin sinne ihan tuommoisilla kiinteillä silmukoilla tämmöisen tiukan kiristyksen, niin se auttaa kyllä siinä. Joo, se oli, että White Wall Origins from New Zealand. Anteeksi, nyt hyppäsin tähän Jensen S. Joo, ei mitään. And the brown and grey walls used for the S-colors origin from Gotland sheep in Europe. Eli se on ihan eri villaakin peräti se. Ai se S. Uusi-seelantilaista on ne valkopohjaiset. Ja sitten ruskea ja harmaapohjaiset villat, niin ne tulee Gotlannin lampaista. Mutta tämä Peach, ehkä nyt sitten tämä 92. Niin tässäkin on tämmöistä melerautu, mistä vaikka tämä ei nyt ole niitä S-värejä, mutta ihan mielenkiintoinen sitten kun näitä... Eli siellä piipashopissa, missä me aina joskus päästään käymään, kun siellä on ne piipapäivät, niin siellä on kaikki nämä Jensen värit. Tai mun mielestä ainakin niin hirveästi, että täytyy olla kaikki. Joo. Niin se on aivan ihana, kun sä pääset siinä livenä, että kyllähän se on aina eri kuin tuosta tietokoneen tai pädin näytöltä. Mutta enhän mä toki näitä nyt palauttanut, vaikka en valinnut näitä kaikkia. Ei pysty. Sitten sä olet niin hyväksi saavat, ei mun ei tarvitse palauttaa, jos mä haluan. Niin, kuka pakottaa? Kun sille, että mä otan nämä näytille ja mä palautan. Joo. Mutta ei ole pakko kun Niinpä. Noniin. Joo, no aasinsilloilla sitten tähän minun Kyllä. Flower Powerin, joka ei ole niin hieno kuin se. Älä nyt. No joo, ihan kivaa tästä tuli, mutta tää on nyt siis, tää menee mun eeppiset neuleet Ruskanlehden aloittavaan tämmöiseen haasteeseen, koska tää steekkaaminen oli aika eeppistä, voin sanoa. Mä en tiedä, teinkö mä sitten loppujen lopuksi jotain väärin. Kun alat steekkaamaan, niin katso enemmän ohjeita. Laittakaa tekin vinkkiä, jos teillä on steekkaamisen. Mielellään nyt jos on hyviä steekkausvideoita olette löytäneet, niin nyt kyllä vinkkejä tarvitaan. Mä siis loppujen lopuksi sitten tein, kun siinä on käytännössä ehkä 3 vaihtoehtoa steekata. On ompelukoneella ommella ne, vahvistaa ne silmukat, tai sitten virkata, tai sitten ihan neulalla ja langalla tehdä semmoinen kuin backward loop. Ja mun ompelukone on ollut viime aikoina vähän semmoinen, että se sylttää ja vetää sitä kangasta sinne niin kuin alalangasta tulee semmoinen järkyttävä pallo. Ja mua alkoi ahdistaa, että kauheasti vetää tämän neuloksen sinne sisään, että se niin katkeaa siinä vaiheessa, kun mä oon niin kerännyt tätä ommella. Että okei, että se vaikutti kauhean työlältä se neulalla ja langalla, että mä pääsin kokeilemaan sitä virkkausta. Ja jossakin sitten joku kommentoikin, että Anna Johannan Insta-sivuilla on hyvä ohjevideo siihen virkkaukseen.
Okei. Ja katoin sieltä oli hyvä video ja tein ihan sen mukaan niin kuin sitten Anna-Johanna oli tehnyt. Mä voin tähän niitä kuvia laittaa, mä otin siitä vaihekuvia, niin Joo. näette, siitä tuli hirveän siistiä, semmoinen niin kuin vähän vetoketjumainen jopa siitä reunasta. Ja sitten se vaan niiden virkkaussilmukoiden keskeltä leikattiin. Eli siinä otettiin, kun tässä on nurja, 3 oikein ja nurja, ne on ne steikkisilmukot. Niin sen keskimmäisen oikea jalka ja sitten tämän nurjan vieressä olevan vasen jalka niin kuin virkattiin yhteen. Ja sitten kun tultiin tavallaan alaspäin, niin sitten sen keskimmäisen se vasen jalka ja sitten se... Mä voin näyttää tuota steekki-osiota tuossa. Ne tehdään siis tuohon keskelle. Ja sitten kun mä olin ne tosiaan virkannut, otin siihen vähän ohuemman langan, koska niin kuin tuossa äskenkin sanoin, että tämä Dropsin lima on tähän ohjeeseenkin ehkä vähän paksuhko lanka. Tässä on 200 metriä 100 grammassa. Ohjeessahan on Aaran majaa, joka on 220 metriä 100 grammasta. Joo, ja Jessenkin on nyt 250. Kyllä se kuitenkin noin paksussa langassa vähän tekee se parikymmentä metriä. Joo. Vaikka ei se paljon ole. Ei, mutta silti. Niin sitten kun mä olin leikannut, sehän näytti kauhean siistiltä. Mä että voi, tulipa hieno reuna tästä. Mutta sitten aloin poimia silmukoita nappilistaa varten. Niin apua sieltä alkoikin sitten niitä langanpäitä niin kuin pursuilemaan. Ja eihän se nyt niin kuin purkautumaan pystynyt lähteä, mutta ihan silleen, niin kuin, vaikka täällä pääntiessäkin, niin eihän ne ollut tavallaan missään kiinni, kun ne on sillä yhdellä virkatulla silmukalla otettu. Mä vielä käytin sitten jotain merinosukkalankaa, joka oli ehkä väärä valinta, koska mä halusin, että se on ohuempaa ja suunnilleen samaa väristä, ettei se nyt hirveästi sitten erottuisi. Ettei sitten ehkä joku villalanka olisi ollut parempi. Mutta kuitenkin ehkä sekään nyt ei se yksi virkattu silmukka. Miten se voi pitää ne? En mä tiedä, teinkö mä tämän väärin, mutta siis mun oli pakko sitten tehdä silleen, että mä sen jälkeen sitten olin toisen nappilistan neulonut, niin ompelukoneella vahvistin vielä nämä siis 2 kohtaa. Ihan siitä nurjan silmukan päältä ompeli ja sitten vielä täältä reunasta läheltä virkattua silmukkaa. Ja toista mä en ole kerennyt tehdä, että siinä oli sitten ehkä vähän helpompi ommella. Ja ompelukone onneksi nyt oli yhteistyökykyinen. Ja et laittanut sitä nauhaa, mitä jossain vaiheessa laitan vielä, koska tää oli aika rumaa tää reuna vielä siinä vaiheessa ennen kuin mä olin sen kastellut. Se kastelussa vähän jotenkin sekin niin rauhoittu. Joo. Sehän on tietysti villatakissa. Sehän on siellä sisäpuolella, mutta joskus villatakki vähän sellainen niin, jos sulla on auki se, niin mä ehkä ompelen tänne vielä semmoisen nauhan, joka peittää sitten tänne. Joo. Sehän voisi olla joku söpö, joku kukkankuvio tai joku semmoinen, joka niin vähän saakin näkyy. Joo, mutta kyllä oot siististi saanut tuon, ei tuo kyllä. No mutta täältä. Vähän sieltä, kato, kyllä joo. Tulee tälleen. Ja sitten tämä ehkä vähän on hermostuttavaa. Se on siis todella hermostuttavaa. Joo. Ja niin kuin täälläkin. Ja mä tykkään, että täältä sitten joku langanpää yhtäkkiä näkyy. Mutta pitäisikö mun nyt vaikka vetää tässä tähän päälle. Mulla on tämmönen vähän hassu puhvihihainen paita. Tässä on muuten tässä lämminhelläpehmoisessa ihanaa, kun tässä on niin isot nämä hihat. Mikä mun mielestä tavallaan neulettakissa pitää olla, että sinne muodostuu tämmönen niinku... Ne saa olla kyllä reilut. Että tässä ei nyt ole ihan niin... Katsotaan sitä, kun mä tukin tuota. Painan tänne hihoihin. Eli mulla oli tässä tää eka kontrastiväri, tää luonnonvalkoinen on Cascadea. Cascade 220, joka on 100% perulaista villaa. Sitä mulla oli jäänyt jostain vanhasta projektista. Ja sitten nämä 2 muuta väriä, eli tämä pääväri ja tämä vispipuuron värinen, niin ne on Dropsin limaa. Niitä vyötteitä mulla ei ollut tallessa, että mä en nyt niitä värejä enää muista, mutta ne varmaan löytyy kyllä. Niitä ihan hirveästi oli limasävyjä. Mitäs siinä oli alpakkaa ja villaa ja oliko jotain muuta tässä limassa? Joo, alpakkavillaa. Ihan kiva tää nyt on päällä, vaikka mulla vähän koko projekti alkoi jo niin ärsyttää. Mutta... Joo, se vaan kun itselle tulee se ärsytys, niin sitä alkaa ärsyttää ne kaikki värit ja kaikki, mutta mun mielestä tuo on tosi ihana. Ihan sun näköinen, eikä se ole yhtään nuo värivalinnat ei ole kyllä äklöt. Joku tässä beegissä mä alkoi sitten jossain värissä. Ihana, tässä on vähän tämmöistä
lämpöä ja roosaa. No Sopii hyvin kyllä tuon kuviovärin kanssa yhteen. Ja tuo valkoinen on raikas tai tuo luonnonvalkoinen on raikas. Niin on. Siinähän mulla toiseen nappilistaan riitti se lanka, mutta onneksi sulla oli sitten samaa lankaa jäänyt niin 5 grammaa. 5 grammaa. Sain lainata sitten sitä. Ajattelin, kun sitä ei olisi ollut. Mä olisin joutunut varmaan ostaa koko sairaan vyyli. Eihän sitä yhtäkkiä voi sitten laittaa jotain eri lankaa. No ei, aika vaikea löytää kyllä. Onnea on tämmönen neulova sisko, jolla on samoja lankoja vielä peräti. Mutta joo, mä tein siis tuon 4,5 puikoilla, joka oli ihan se ohjeen mukainen. Ja koko 2 oli mulla tossa. Mutta eeppinen Flower Power on nyt valmis. Toki ne nauhat vielä, jos mä ompelen. Mä rupesin sitä limaa katsoa, mutta ei sillä nyt niin väliä. On se villa alpakka, joo. Joo. No niin, mulla nyt ei sitten näitä valmistuneita semmosia ihan justiinsa ollut muuta kuin sitten tämän halusin ottaa, kun tää on mun näille kevätkeleille, ulkoilukeleille. Me tykätään hirveästi käydä tuolla metsissä poluilla kävelemässä ja retkeillään paljon ja merenjäällä ja nyt on ollut hankikantokelejä ja monesti sitten kun aurinko paistaa, niin vähän sen takin valintakin ja tuleeko kuuma ja tuleeko kylmä, niin tämmönen kauluri. Tää on ihan loistava vaate ulkoilutakin alle, kun siinä ei tule niitä hihoja. Että, kun sulla on noita jo monta ja mulla ei vielä yhtäkään oikein. Mä rakastan kaulureita ja liivejä. Joo. Tää on Sari Nordlundin Hugo Collar. Ja siinä ohjeessa on Gilead. Mä oon monta vuotta sulle puhunut, että mä haluaisin jotain tehdä siitä Gileadista, mutta tää ei ole siitä. Tässä on ihan merinosokkia ja mohairia. Eli ohuempaa. Ja siinä ohjekuvassa, kerkeekö hakea sen tuolta Hugo? Ei sen täällä. Joo, niin se tulee vähän leveämmälle tänne se kauluri. Ei löydy. Onko se laittanut noin eri mielestä? No sitten mä voin poistaa, kun se on valmis. Ei sillä nyt niin väliä, mutta se on siinä ohjassa vähän semmoinen, no totta kai, kun se on semmoista paksua merinolankaa. Ja tämähän oli semmoinen, kun me ollaan oltu Örkeneesissä, niin Aara oli silloin siellä mukana niin, ja oli värjännyt. Ensimmäisellä leirillä. Joo. Leiriläisille oli värjätty merinosokkia värissä Pörkkeneesi. Joo. Ja siinä tulee nämä meri ja kalliot jotenkin kivasti. Kävikö siinä muuten niin, että mä en keksinyt projektia sille mun Pörkkeneesille, mä myin sen sun? Myit sä, koska eihän mulla olisi tähän riittänyt yksi varmaankaan. Ja vähänkö ihan? Miksi minä olin niin hölmö? Ja sitten mulla on ollut Filkkolaanan Tiljaa. Se oli Ice Blue. Väri 340. Puikot on varmaankin ollut 4,5 olettaisin, kun tää on tämmönen rikottua joustinta. Ja ihan yksinkertainen tehdä, selkäosa on pitempi, niin se laskeutuu tuo kaula. Ja tää on niin ihana laittaa ulkoiluvaatteen alle. Mutta oon mä tätä käyttänyt ihan niin kuin liivimäisestikin. Kauluspaidan niin, tai trikoopaidan päällä. Mutta sekin on pari vuotta vanha tuotos. Joo, mutta ei niitä nyt lasketa. Ei, niitä ei nyt lasketa. Valmistunut mikä valmistunut. Niin. Kukaan ei kysy milloin. Ja toki nämä muut. Paitsi se kertoo. Muut on ollut vähän aikaa sitten valmistuneita. Mutta mäpäs näytän vielä tämmöistä. Tämäkään ei ole nyt ihan uuniturma. Tein siis joululahjaksi mun miehelle. Mä taisin viime jaksossa puhuakin kyllä tästä. Mutta näytän nyt teille, kun mä eilen siis lyhensin tätä helmasta vähän. Ja tää on sillä tavalla eilen valmistunut tämä helman lyhennys. Että jos niinku miehelle haluaa tästä perusneulepaidan ohjetta V-kauluksella, semmoista oli nimittäin aika vaikea löytää. Niin tää on semmonen kuin Dingley Dell Isabel Kramerin ohje. Tää on alun perin semmonen
teepaita ja raidallinen. Mutta tässä aika hyvin sitten nämä muut, niin kuin tämän mallin tämmöinen vähän niin kuin istutettu olkapää ja hihan muotoilut ja kaikki, niin mätsäsi siihen, mikä oli niin kuin miehellä toiveissa. Et sen verran mä muokkasin sitä, että siinä on syvempi tämä V-kaulus siinä alkuperäisessä, että mies ei halunnut semmoista. Italialainen mies ehkä olisi halunnut semmoista. Mutta eli aloitin tässä niin kuin aikaisemmin sitten jo näitä levennyksiä tekemään täällä kaula-aukossa. Tosi hyvin kirjoitettu ohje. Oli ensimmäinen mun mielestä, mitä mä olen Isabel Kramerilta tehnyt, vaikka sillähän on kyllä hirveästi kivoja. Mutta jostain syystä en ole vaan niin kuin hänen ohjeita aikaisemmin tehnyt. Puikot tässä oli 325 näissä resoreissa ja 3,5 tässä muuten. Ja lanka on Ruskanlehden värjäämää Merino Sporttia. Ja tämän värin nimi on Hell. Tässä on 300 metriä 100 grammassa. Musta tää on tosi kiva harmaa, tämmönen niinku lämmin harmaa. On. Jossa on kuitenkin ihan vähän tämmöstä, että näkee, että se on käsin värjättyä. Että aavistus tätä niinku sävyvaihtelua, mutta ei niinku liikaa. Tää on tosi hyvä harmaa. On. Ja mies on tätä kyllä pitänyt paljon ja tykännyt. Et se mitä moitin, tai se johtuu vaan mun käsialasta, niin mä en tykkää miten, kun tässä tehtiin tänne nurja silmukka tänne väliin. Enkä tiedä johtuuko se siitäkään, mutta että vähän sama kuin kantapäätä, kun tekee villasukassa, niin aina se toinen reuna jää semmoiseksi ällöttävän lörpyltä. Joo, se leviää. Joo. Niin tossa toi toinen reuna tosta kaula-aukosta on niin kuin paljon siistimpi, mitä toi toinen. No, se nyt on semmonen, mihin mä itse vaan ehkä kiinnitän huomiota, tuskin se mieskään on sitä edes huomannut. Mutta... Joo. Joo, tavallaan, että tältä puolelta tehtynä se on siistiä. Niin, että sen tekisin nyt eri tavalla, jos täältä tekisin. Mutta mikähän siihen olisi hoitokonsti? Ei tekisi näitä. Niin, ei tekisi ollenkaan. Niin. Se poimittaisi vaan suoraan siitä, niin kuin monesti on. Joo. Ei tommosia krumeluureisiin. Mutta toki sitten täälläkin tehtiin se nurja. Että tossa se on ihan kiva. Eihän se hirveästi sieltä näy, mutta se on vähän niin kuin siinä semmoinen sauma. Se tekee siitä ehkä vähän... Tulee sellainen aavistuksen siistimpi tästä, niin kuin mihin toi hihan niin kuin raglan lisäys tavallaan niin kuin tulee. Mutta joo, ihan hyvä. Tein ton siis siinä 3/3. Että katsottiin ihan miehen rinnanympäryksen mukaan se koko. Ja sitten hartiatkin aika hyvin istu, kun toi on kuitenkin vähän tuommoista joustavaa lankaa. Ja sitten mä tein vaan kavennuksia tänne niin kroppaan, ettei se ole sitten niin liian leveä. Ja hihatkin oli semmoiset aika sopivan väljät, että ei tarvinnut mitään haukkarille mitään lisää silmukoita. Että itse sitten tein ne kavennukset, kun se oli tosiaan teepaita. Teepailassa oli, mä voisin tässä näyttää sitä. Niin. Jaha, tää alkaa. Niin joo, se on tuo. Totta kai mullakin on ollut tuo suusikeissa vaikka kuinka kauan, mutta on kiva perusteepaita. Joo, todellakin. Tämän voisi tehdä itsellekin. Nyt kun mulla tää ohje on. Niin. Ja tää ehkä näyttää, että tää on tehty jollekin vähän tämmöiselle pellavalangalle. Tää alkuperäinen. Niin näyttää. Oikein ihana ajatus kesän oleksi. Kyllä. Mulla ei ole muuta valmista. Joo, ei mullakaan. Voidaan mennä niin keskeneräisiin. Haluatko sä kertoa seuraavasta? Lähdetäänkö tähän Ilha-tarinaan? Lähdetään. Onko se sun eeppinen? Taitaa tulla. Voi kiitos Terhille. Tää on ihana hashtag tämä eeppinen neule. Siis tästä tuli eeppinen. Viime jaksossa näytin teille. Mä olin aloittanut sen tuosta Rowan Tweedistä. Ja en tykännyt. Mä siinä taisin sanoa jo, että mietityttää. Ja sä sanoit, että tää välillä näyttää aivan ihanalta ja välillä kamalalta. Niin pitäisi siinä kohtaa niin kellot soida, että jos se välillä näyttää kamalalta, niin sitten se on niin milloin se sitten näyttää ihanalta? Ei ainakaan valmiina paikalla. Joo, ja sitten tuli se tiheysongelmakin, että tästähän tuli aivan valtavan kokoinen. Mä mietin jo sitä, että mä olisin joka tapauksessa joutunut purkaa tänne raklaniin asti. Ja nyt tää nyt jäi vaan tähän tää purkuhommakin, kun ei jaksanut.
Mutta siis lankahan on edelleen ihana. Lanka on edelleen ihana. Se ei vaan sopinut tohon. Se ei sopinut tähän projektiin. Ja mä otin sen takia mukaan tämä, mitä tästä alun perin oli aloitettu. Niin näette vaan tämän, että miten sitten kun se ohje ja lanka mätsää, niin miten se niin kuin on aivan eri asia. Tässä minusta tämä on taas aivan ihana. Niin on. Mutta tämähän tyssäsi siihen, kun on nyt tehnyt niin paljon neuleita yhtenä kappaleena ilman ommeltavia saumoja, niin mä en millään jaksaisi nyt tämmöistä ommeltavaa. Mä en oikein tiedä. Tuossa tietty on se, että kun se on näin tämmöistä niin kuin rouheita lankaa, niin se ompelusauma ei sieltä kyllä kauheasti näkyisi. Ei. Mutta toki on se vähän sellaista last season ehkä tehdä. No semmoista vähän. Ja no mikä sekään nyt? Ottaa neulan ja langan ja ompelee. Mutta se on jotenkin työlästä. Vähän sama kuin nappien ompelu. Mulla niin on se niin tyssästä, että joku ei valmistu sen takia, kun mä en jaksa omalla niitä nappeja. Niin on. Ne tulee aina jotenkin vähän väärälle kohdalle tai jotenkin niitä ei saa. Ei, se on ihan kauheata. Mä ajattelin, että onko mä jotenkin surkea käsityöntekijä, kun mä en saa niitä nappeja ikinä. Joo, ne on aina aivan vinossa. Joo. Se menee siihenkin kiitos, jos olette keksinyt jonkun ihanan keinon, miten ne saa sen napin läven kohdalle niin kuin nätisti, kätevästi. Mutta tällaista jotain palmikkojuttua tästä langasta joskus tulevaisuudessa sitten. Niin sitten alkoikin taas lankojen etsiminen. Ja koska tietenkään sitä ässistä ei löydy. Ei tietenkään, ei koskaan. Siellä on hirveästi lankaa, mutta juuri sitä mitä tarvit, niin sitä ei sitten löydy. Ei koskaan. No ehkä joskus. Ehkä joskus. Mutta se on harvinaista. Ja sittenhän alkoikin nettikauppojen selaaminen. Ja tuli ajatus Suomivillasta. Ja eksyin Kässäboardin sivuille. Ja valikoitu sitten monen miettimisen jälkeen tämä Vuonoen Elsa. Ja mä oon nyt aivan ihastunut tähän lankaan. Me ollaan Heidin kanssa ostettu Kirppikseltä tämmönen kerijälaite ja tällä tulee aivan jäätävän kokoisia kakkuja. Tästä on jo neulottu. Voi tulla kuule myös hyvin erilaisia. Mä kohta näytän. Ai. Mä luulen, että se alkaa olla vähän viallinen nyt toi meidän. Me joutaa ehkä satsata uuteen. Kyllä. Tämäkin on muuten kätevä. Meillä on puoliksi ostetut vyhdinpuut. Ja kerijälaite ja pingotusraudat. Joo, ja näitä pingotusalustojakin sen verran, että saa kyllä melkoisen saalin pingotettua. Kun sulla on 2 pakettia ja mulla on 1 paketti. Tää on ihanan semmoista rasvasta ja takertuvaa on väärä sana, mutta semmoista niin kuin napaakkaa. Tätä on tosi ihana neuloa. Tästä oli toinenkin sävy, semmoinen hiekka, jonka mä otin sovitteille. Joita sitten palautetaan. Tai ehkä ei. Tai ehkä ei. Siitäkin tekisi mieli tehdä jotain ihanaa. Joo. Ja nyt toimii. Oi, vitsi tulee kyllä ihan. Ja mallihan oli siis Ilha, me puhuttiin siitä viime jaksossa. Joo. Löytyy Ravelrystä, laitetaan se suunnittelijakin tuohon, se oli se... Tete Beige. Joo. Näetkö hän oli kommentoinut mun Ilha-kuvaa Instassa? Oliko? Yeah, oh, this looks so elegant on you, thank you. Mä olin, että ai kiitos. Miten? Meillä on nyt näitä tilejä niin kovin, niin ei kerkeä kaikkia katsoa. Täällä on hämmentävä määrä langanpäitä, kun eräs henkilö... Kannattaa lukea ohjetta ihan tarkasti. Hän hyppäsi yhtäkkiä raklan osuuteen, kun siirsi tuossa kännykän pienellä näytöllä. Ja siinä oli outo tapaus, tai outo tapa tehdä. Eli kun tullaan kierroksen vaihtumiskohtaan niskassa, niin siirrettiin vaan puikolla. Katkaistiin lanka, siirrettiin puikolla ja tehtiin siihen uusi. Mutta mä en tainnut tehdä sillä. Se oli musta vähän kumma. Voihan sen neulaa, mutta jos nyt oikein tarkasti ajattelee, niin siihen tulee 3 millimetriä pitempi kohta. Niin sitten uusi kierroksen alku tuli sinne olkapäälle. Ja siitä lähdetään sitten tekemään niitä raklaneita. Niin mä olin jo siinä kohdassa yhtäkkiä ja katkasin innoissaan tämän. Niin ja et oikeasti ollut vai? En oikeasti ollut. Koko vitsi tekemättä. Niin siksi täällä on näitä langanpäitä niin hirveästi. Plus, että tässä ainut mitä minä nyt moitin tässä ohjeessa on tämä kaulus. Tähän tehdään tarkoituksella niin, että suoraan aloitusreunasta vaan ruvetaan tekemään lyhennettyjä kerroksia. Ja sitten kun se on valmis,
poimitaan se sama määrä kaula-aukosta, tehdään yksi ainoa kierros ja päätellään. Ja tarkoituskin on, että se rullautuu. Joo. Ja sitten se on sen verran napakka, että kun se puetaan päälle, niin se silleen kiristyy, että ei se mitenkään älyttömästi rullaudu. Ihan sieltä reunoista vähän missä. Niin se koskee varmaan kokoa S. Niin. Tässä oli jäätävä määrä, mulla on koko 3. Niin näin paljon enemmän silmukoita nyt karkeasti. Ei kyllä mulla. Niin joo, okei. Okay. Näin paljon enemmän tässä mun koossa. Aivan, että tästä on niin paljon isompi. Niin, kuka on tästä niinkö lihaava? No joo, mutta siis eihän ihmisen kaula, no onhan niitä eri kokoisia, joo totta kai, ja pitää olla vaihtoehtoja ja kokoja, mutta kyllä se varmaan sitten vasta siellä tosi isoissa XLissä alkaa tulla se asia. Kyllä. Niin mä oon tehnyt sen jo, kun mua rupesi vaivaa, että ei tuo ei näytä hyvältä, se oli ihan hirveän ison näköinen. Niin, mä oon tehnyt sen, tää olisi nyt mukaan valmis, niin tää on silti näin iso. Ai sä oot jo poiminut ne silmät? Kyllä. Okei, kato kun mä just menisin sanoa sulle, että sä voisit sitten vaan poimia vähän vähemmän, kun sä poimit niitä silmukoita ja tehdä sitten sen. Niin, mutta se oli niinku tarina, miksi täällä on näitä langanpäitä, kun sekin on jo tehty. Aivan. Mutta mä tean tehdä niin. Ja sitten mä en myöskään tykkää, että se rullautuu tuo poimintareuna. En mä ainakaan saa sitä ton siistimmäksi. Joo. Niin se näkyy. Niin mä puran sen siihen, että poimin sen, mikä on sanottu, mutta sitten heti kavennan sen 9 silmukkaa pois. Ja sitten teen ihan tarkoituksella, siinä neuvottiin ottaa numero isompi puikko päättelykierrokselle, ettei tulisi semmoinen kuristava, tiukka. Mutta mä teen vaan sillä, mikä on. Joo. Eli mulla on 4 puikot ja 3 puolella tein sen poimimisen. Mutta toisaalta se on nyt aika kiva pääntie on niin ohje siinä mielessä, että sä just pystyt tehdä tämmöisiä muokkauksia jälkeenpäin. Niin, koska siinä on vaan se yksi päättelyreuna ja se yksi kierros. Joo. Että sä oikeasti pystyt purkaan sen ja tehdä sen uudestaan. Siihen nyt ei hirveän kauan mene aikaa. Niin, ajattele, kun sit koko pusero ja sitten tuli tommonen pääntie. Ja sitten ruvetaan kumilangalla kiristelemään ja kaiken maailman, no niin kuin tuonne virkattiin, tuohon ystävätakkiin virkattiin. Tai tuo mun Pohjola, kun joutui vähän kinnailemaan ja niin, tässä oli monenlaista pääntiä, tämä on kiva tapa. Joo. Mutta tämä on vaan nyt liian iso tässä koossa, 3 ainakin. Joo. No mutta sä näet sen sitten, kun se on isompi ja pystyt sovittamaan koko paita, että mitä sille kannattaa tehdä. Niin. Mutta Elsa, vahva joo, väri oli kerma. Joo, se on ihan kerma. Vuonue Elsa ja Kässäpuodista tilasin. Ja siinä tuli vähän niitä kylkiäisiäkin sitten tilattua. Joo. No joo, mäpäs voin nopeasti vilauttaa näitä, mitä viime jaksossa oli kesken. Ihan vaan edistynyt pikkasen. Tää on tää Saguaro. Tästä tulee kyllä niin oikein tämmönen söpistelyneulettakin. Joo, kyllä. Tää vaan aika hitaasti eteen, että mä en tiedä miten mulla, vaikka ei tässä nyt hirveän pienet puikot edes ole, niin kestää jotenkin aina yksi kierros, 4 puikot. Tässä ne olisi ollut ne 4 puikot, ne mitä sä äsken päiväsit sillä lyhyemmän kaapelilla. Mutta joo, tykkään kyllä tästä mallista ihan hirveästi, että niin kuin, tosi hyvin suunniteltu. Ainut, että nyt esimerkiksi kun tehdään tämmöistä, että tehdään raglan lisäyksiä niin kuin vartaloon. Ensin tehtiin vaan hihaa, nyt alettiin tekemään vaan vartaloon. Niin se ohje on silleen kirjoitettu, että joka silmukka on niin kuin, kirjoitettu siihen. Eli se on valtavan pitkä semmoinen litania. Että mulle riittäisi semmoinen, että tee neulomalli kertaa tai tätä. Mikä tää on? Mikä se on? No. Kuvio. Niin. Pintaneule. Neule pintaneuletta merkille. Niin. Ja tee aina lisäykset vartaloon. Niin, just että neula merkille pintaneule. Kyllähän sen on tässä vaiheessa jo älynyt, mikä se pintaneule on, kun se on sama. Et toki siinä tehdään niinku niitä raglan lisäyksiä, tehdään make one left pearl tai niinku, että tehdään nurja silmukka luodaan tai sitten oikea. Mutta kyllähän sä senkin näet, että okei, tuossa on nyt oikea tommonen niinku briossisilmukka, niin se luodaan oikein. Tulee aina 5 niinku silmukan välein, sitten tulee nurja ja sitten taas tulee oikea silmukka. Senkin niinku kyllä ehkä hoksaisi. Mutta tavallaan se, että kun siellä on se kauhea litania niistä, että mitä pitää tehdä, niin pitää mun silti niinku ainakin ekalla kerralla katsoa, että mitä tässä tehdään. Niin lukee sitten se joka silmukka. Sitten kun itse on lukenut sen pari riviä, hoksaa, että okei, no se vaan aina lisätään nyt vartaloon. Joo.
se vähän uuvuttaa. Simppelimmän ohjeen tehdä. Ja niin kuin sanoinkin varmaan viime kerralla, että siinä on joku 19 sivua niitä ohjeita. Ehkä just tästä no se olikin se selitti sen. Ja tässä tosiaan tämä lanka oli tätä Lens du Nordin Cash Silk, missä oli silkkiä ja cashmereä ja miksi mä ottanut sitä vyötettä? Oliko se jotain muuta? En mä muista, mutta jos nyt haluaa tarkistaa, sen voi laittaa tuohon. Mutta Niin olitko sä katsonut, että se olisi vähän niin kuin sporttia vastaavaa? Tämä ohje on tehty 2 leisvalkoiselle ja se on enemmänkin ehkä fingering. Niin kuin. No joo, mutta tuota cash silkkiä voi mun mielestä käyttää myös DK-kirjoitetuille ohjeille. Se vaan tulee vähän ilmavampi. Niin on. Sehän on ihan aina sitten, nuo että minkälaista... pörröt, ne karvat täyttää sitä neulosta. Niin on. No joo. Hae sitä, niin mä näytän sillä välillä sillä aikaa. Joo, mä näköjään edes nyt yhdessä. Mun yhdet keskeneräiset sukat. Me joudutaan vähän kiristää tahtia, taas työpäivä. Oi. Viime keväänä Susanna Winterin eli Talvinitsin Kal Willowbuck sukat. Ja ensimmäistä kertaa teen näin 2 yhtä aikaa, koska tässä se oli suositeltu näin. Se kaavion seuraaminen se on kirjoitettu sillä tavalla, että se on helpompi tehdä näin 2 yhtä aikaa. Ja tämä oli nyt onnea on neulova sisko, jolla on lankaa, niin mulla ei ollut tämmöistä kivaa vihreätä PFL-sokkia Bulmi Ones Fibersin yhdestä kässäkirstusta. Me yhtä aikaa oltiin innostuneita niistä. Ne on nyt loppunut. Mutta siellä on joku nimikin siinä. Helene. Joo, se oli siitä Helen Scherbeck. Joo, se oli se suomalaiset naistaiteilijat teemainen kässäkirstusarja, jossa sai tilata aina mysteerilaatikon, missä oli ohje ja langat. Ne oli tosi kivoja, mä tykkäsin niistä. Mutta sitten aina ei tehnytkään juuri sillä langalla sitä ohjetta tai miten nyt milloinkin kävi, niin Heidillä oli jäänyt tämä lanka käyttämättä. Ja tämä on näihin sukkiin ihan täydellinen. Tosi monimutkainen pitsi, mä voin näyttää tätä sitten, kun nämä on valmiit. Ja tässä on niin vähän enää. Viime keväänä meillä oli ylioppilasjuhlat, niin mulla jäi tämä oli just toukokuussa tämä Kal. Se jäi niiden ylppärivalmistelujen jalkoihin ja sitten on vaan vähän niin kuin unohtunut. Ei olisi paljon enää, se viimeinen vihje enää tuon verran ehkä sitä vartta tekemättä. Monesti se on sitten niin kuin palaaminen tuommoiseen, mikä on ollut kauan tauolla, niin vähän varsinkin siihen, että kun joutuu alkaa selvittää, että missä mä nyt olin ja mitä seuraa. Siinä kyllä auttaa meillä on molemmilla toi Knit Companion appi käytössä. Niin jos vaikka siellä on sellainen keltainen tavallaan viiva, mitä sä pystyt niin kuin siirtämään, jos on kyse kaaviosta tai kirjoitetustakin ohjeesta, niin mä aina siirrän sitä viivaa sille, että vaikka mulla olisi kauan tauolla se ohje, niin se keltainen viiva on siellä, että sä näet, että aha, tähän mä jäin. Se auttaa. Ja sitten tässä oli 4 kaaviota, kun siinä on peilikuvat ja sitten vielä etupuoli ja sukan se pohkeen puoli on erilainen. Niin se on tässä varsivaiheessa just se palaaminen, että sä pääset takaisin siihen kuvioon, missä mä olin, niin se on vähän vienyt. Ja sitten jos on noin monta kaaviota, niin toi Knit Companion ei ole ehkä siihen. Ei. Sitten mä mieluummin ehkä tulostan, että mulla on kaaviot siinä. Niin joo, ja sitten helpompi seurata. Viime jaksossa näytin tätä Regian Silk Premium sukkalankaa. Ja olin tuosta Sari Nordlundin kirjasta valinnut ne Euterpe-sukat. Ja mä oon saanut 2 mallikertaa tehtyä. Malli on ihana palmikkomalli, mutta ootteko tehnyt tästä? Miksi tästä tulee tämmöistä, niin kuin ne olisi valmiiksi vanhat ja kulunut? Se on muuten jännä efekti, koska se näyttää ihan tommoselta Mikä kaunis tuossa keräillä tuo lanka, mutta sitten se tulee tuonne nyhjääntyneen näköinen. Niin kuin... Mikä sieltä nousee? Onko se silkki? Mikä täältä nousee tämmöisenä ihan tämmöistä nyppyä? Ja toi värikin jotenkin haalenee tuossa valmiilla neuleppi. Niin minua lannisti tämä asia. Voin kuvitella. Niin voi olla, että tämä lanka vaihtuu johonkin muihin sukkiin, unisukkiin, kun tämä on silkkilankaa.
Ja mä en tuhlaa tätä kuitenkin suht työlästä. Ihan jotkut sileät. Joo. Onko se sileällä yhtään sen? On. Se on paremman näköistä sileällä. Ei niin paljon. Tai ehkä jopa pitsikin voisi olla, mutta ei ainakaan palmikot. Joo. Ja ne palmikot ei niin erotukaan kauniisti, mitä mä olisin halunnut. Niin mä vaihan tähän jonkun eri sukkalangan, mutta se nyt on sitten tulevaisuuden juttu. Joo. No mäpäs näytän, viimeksi mä esittelin tämmöstä sinkkulankaa, minkä mä ostin sieltä Snurresta. Se oli se Tolematin Merino Singleä. Värikin nimi löytyy täältä. Mähän sanoin silloin, että mä ehkä tekisin tästä sen jumeen, Isabel Kramer. Joo. Tämän värinimi on Hope. Niin jotenkin mä en sitten kuitenkaan, että ei tää siihen jumeen nyt oikein sovi. Et mä ehkä haluan tehdä sen kuitenkin vähän enemmän niillä alkuperäisillä, kun se on tehty jollain niillä Kinon Itu, onko se? Ja sitten Iton Kinu. Iton Kinu. VVn Kinu. Anteeksi. Siis, joo, mutta kuitenkin vähän semmoisilla enemmän ohjeenmukaisilla silkkilangoilla. Että se jotenkin se ihana silkin kiilto ja semmoinen, ne ohuet langat sopii siihen. Ja siihen sopisi myös pellavalangat tosi ihanasti niin siihen malliin. Ja ehkä vähän yksivärisemmäkin. Kyllä. Niin mä aloin sitten näkemään tämän langan niin kuin huivilankana ihan selvästi tämän. Aivan ihana. Ja mä aloin sitten suunnittelemaan uutta huivia. Koska nyt se havuhuivi, mistä viime jaksossa puhuttiin, niin mä sain sen nyt ladattua tonne Ravelryyn ja sen ohjeen pystyy sieltä ostamaan. Niin mä innostuin nyt sitten tekemään heti uutta suunnitelmaa. Tämän työnimi on nyt Nitsa. Ja tämä pitsikuvio, mikä tässä on, niin on tämmöinen 1800-luvulla paljon käytetty naisten hartiahuiveissa. Niin mulle tuli tästä mieleen semmoinen joku ranskalainen rouva puutarhassa juomassa teetä iltapäivällä. Niin tähän tulee nyt enemmän sitten ihan aina oikea ja vähän helpompi niin kuin siinä mielessä, että ei tule nurjia silmukoita niin kuin siihen havuun. Oliko meillä viimeksi englantilainen rouva juomassa teetä? Mutta kun se on nyt Nitsassa. Joo, niin hän menikin Nitsaan. Ei, hän on englantilainen, joka on siellä lomalla. Hän olivat siellä, aina kesät. He olivat kesät siellä. Kyllä. Mutta tämä nyt tässä etenee pikkuhiljaa. Ja sitten oliko mulla on vielä yksi tuossa keskeneräinen, mikä näyttää. Niin. Ei oikeastaan, mulla on vaan pari suunnitelmaa. Joo, no mä näytän tämän yhden vielä, mitä mä aloittelin tässä. Tämä on ihan alkutekijöissä, mutta ostin Hohi Locatellilla tuli myyntiin semmoinen ohje kuin Susurrus. Ja sehän on siis aika vanhakin ohje, tai nyt vanha, mutta kuitenkin Pompom siinä lehdessä julkaistu jo muutama vuosi sitten, mutta nyt hän sitten julkaisi sen Ravelryssä ja siitä oli vielä joku alennus. Niin mä ostin sen ohjeen, musta se oli tosi kaunis. Ai sä oot aloittanut jo? Voi ihanuus. Mä aloitin ja nää löytyi nyt kans niin Stashista kaikki nämä langat. No hyvä. Mä olin niin iloinen. Eli se ohje on niinku kahdelle tämmöiselle Lightfingerin langalle ja yhdelle pörrölle. Mulla nyt on nämä Lightfingeringit on tätä Merino-sokkea, joka on 425 metriä 100 grammassa, ettei nyt ihan ole ohjeen mukainen, mutta mä ajattelin, että kyllä tämä nyt varmaan riittävän tulee. Niin, ja sitten pörrö, olisiko hänellä ollut sitten, ehkä se oli ihan tätä kitsilkkiä silläkin. Niin mulla löytyy kaapista siis no tää on Ruskanlehden pellava. Se on niin ihana väri, se ei nyt ihan... Se on vähän roosampi oikeasti, joo. Se ei ole näin beige. Ja sitten varsinkin, että mihin sen yhdistää, niin se niinku yhtäkkiä onkin semmoinen ihan roosa. Tää on aivan ihana sävy tää pellava. Mä oon yhden huivin tästä tehnyt ja se on semmoinen niinku, tavallaan beige, mutta ei yhtään semmoinen tylsä beige, kun siinä on se vivahde sitä roosaa. Joo, tuo on upea väri. Ja sitten mulla oli tämmöistä Knitting for Oliven silkkimoharia ja tämän sävyn nimi on Soft Rose. Olin ostanut johonkin toiseen projektiin, joka sitten ei koskaan päässytkään puikoille, niin se on ollut tuolla lankakaapin perällä. Ja sitten mulla oli just näistä kässäkirstuista kanssa. No tästä mä näytän. Kato, kun järkyttävä kakku tuli tästä. Kamala, aivan miten sattuu. Tiukka ja aivan miten se ihan hirveä. Tähän purkautuu joka puolelta. Ja, et nyt tuossa on tuo on kyllä nyt ihan hajalla. Tästä tuli niin oikein tänne ruma. No se ei edes näy nyt.
Kyllä se vähän näkyy, kun rupaa. Mutta kuitenkin tää on myös niitä kässäkirstulankoja, mikä siis nämä oli Ronja Hakalehdon suunnittelemat semmoiset prinsessa ruusunen sukat. Aivan ihana sukkamalli, mutta kirjoneulesukat ei ole ehkä mun semmoinen vahvuus, että ne on aika työläät ja sitten mulle tulee herkästi siitä semmoinen kinnaava siitä kirjoneuleesta niin kuin sukan varten. Niin ne ei koskaan päässyt mulla puikoilla, mutta tää lanka on aivan ihana. Tää nimikin on Sleeping Beauty. Ja tosiaan Woolmilanssi värjäämään. Niin musta tää sopii niinku aivan ihanasti näitten. No, tuosta tulee aivan unelma. Eli näillä 3 värillä, näillä tulee niinku tavallaan semmoista raitaa. Katsotaan, jos mä saan auki ton ohjeen, niin voin näyttää kuvaa. Raitaa, eli vähän semmoinen niinku tyyne tai vaaka idealla, mutta sitten tällä sukkalangalla tehdään, tai tällä merinolangalla tehdään niinku semmoista pitsiä, että se ei ole niinku sileä. Joo. Ja sitten taas tää pellava on vaan näihin päänteihin, niinku resoreihin, yhdessä tämän langan. Niin, se oli sille. Joo. Ja mulla on nyt vähemmän metrejä mitä siinä ohjeessa, mutta kun mulla oli tätä vaan tää 1, ja mä oon sen vaakankin tehnyt silleen, että mulla riitti se 1 merino sukkavyyhti, niin mä nyt päätin, että tää nyt riittää. Joo, siitä tulee sitten sen pituinen, tai siinä voi hihojakin vähän. Hihojakin voi säätää, ja sitten mä katsoin, että se oli aika pitkä se ohje, että mä voin tehdä siitä vähän lyhyemmän. Toki mulla oli pakko valita se pienin koko. Mutta sitten mä katsoin, kun mä otin sen pienimmän koon, niin sitten että no mä otan nyt tähän isommat puikot. Mutta ei ollut ehkä nyt kauhean järkevä idea. Että, no ei tässä ole kuin 0,25 isommat, eli ohjeessa oli 3,25, mä otin 3,5 puikot. Mutta mä ehkä nyt kuitenkin puraan tän ja alan tekemään sillä 3,25, koska niin, pitsi tulee helposti vielä. Joo, tulee vähän sottainen. No, en tiedä, mutta näyttää. Muutenkin on paksumpi lanka ja sitten isommat puikot, niin siitä tulee semmoinen liian niin nyt reikäinen. Joo. Että mä en ole kauhean pitkällä, niin mä pystyn purkaa ottaa sen 3,25 puikon. Ja saadaan sitten muilla tavoilla sitä, jos siitä mennään. Joo, kun tuohan on tuommoinen kesäinen ja keveä, niin hihaakin voi sitten vähän katsoa, että miten lanka riittää. Vaikka lyhyt ihan. Niin voi olla, ihan hyvin. Ja sitten tää voisi olla semmoinen just kiva tikko vaikka mekoon, tai niinku hameenkaan. Niin on. Niin sehän ei tarvitse olla kuin tuohon vyötärölle. Joo, ei. Tuossa on kello, pahoittelen nyt tätä. Joo. Mä nopeasti näytän tässä välissä. Mennään sitten siihen arvontaan. Joo. Vielä yhden suunnitelman. Ja tehdään se haastehomma ensi jaksoon. Joo. Niin. Vappusukat lähtis nyt puikoille. Kattokaa nyt, voiko olla enempi vappulanka. Tuo on niin ihana. True Crime Yarns lanseerasi tämän heidän brändin viime syksynä ja meillä oli kunnia olla siinä tilaisuudessa mukana. Joo. Tai kesällähän, se oli se kesällä. Niin se oli kesällä tietenkin. Ihan tämmönen uutuuslankapohja kuin Mohair Sock. Eli pörröä on mukana merinon seassa, eli 55% merinoa, superwash, 20% kid mohairia ja 25 nailonia, eli tulee sitä sukkakestoa sitten. Ja väri on hangover. Niin onko vähän semmoinen vappu. Ja sitten ajattelin, ettei nyt mene ihan semmoiseksi pikkutyttöpinkiksi, niin tähän tulee kaveriksi tämmöistä tiljaa, mitä löytyy nyt kyllä sitten Stashista, että joo, mukava kun löytyy. Niin, molemmat tietenkin. Tämähän on kesällä ostettu. Ja siis sä ajattelit tehdä ne röyhelösukat. Joo, mä näytän nopeasti semmoinen. Nämä flow-sukat. Näitä jo viime vappuna teki meidän kaveri Teija ja mä silloin jo Woolin Teija, niin ihailin niitä. Nämä sukat vapuksi. Saako niitä pitää muulloinkin? Saa. Hyvä. Me voidaan sitten kuvata sinne vappujakso, missä joo. Mäkin olen tehnyt saman tyyliset, niin voidaan sitten. Sun pitää saada ne sitten siihen mennessä valmiiksi. Niin pitää. Sitten ihan nopeasti vaan yksi kesäteepaita. Mä voin siitä puhua enemmän ensi jaksossa, mutta tässä on nyt sitä sama Armuskan-lehden pellava. Voi ettekö tää ei nyt ihan näy. Tää näyttää peikemmältä. Niin DK-vahvuisena. Niin tulee kesäpaita Veera Välimäen hiesu. Joo. Siinä on pellavalanka,
pompomin, jota ei saa enää. Mutta kun nyt yritetään tätä Stash Booster-idea aika monessakin, on tässäkin jaksossa tullut, niin tätä nyt on itsellä sen verran, että se riittää. Se on semmoinen vähän boksimallinen teepaita. Mä voisin alkaa, jos sä puhut vielä, niin hakea sen. Joo, mä näytän vaan, tää on siis se susurrus, mistä äsken puhuin. Joo, mullakin on suunnitelma. Siis kuinka paljon meillä on nyt aikaa? Viimeksikään mä en oikein kerännyt kertoa niistä minuutista. Sä voit kertoa, kato, eihän se haittaa, vaikka mä tästä... En mä on meillä 10 minuuttia. Joo, no mäpäs nyt kerron tämän projektin, jonka mä nyt otin tähän nämä langat. Eli Andrea Maury julkaisi Tessellated Cardiganin ohjeen tässä ihan vähän aikaa sitten. Ja se oli semmonen, mihin en ensin oikein kiinnittänyt huomiota, mutta sitten juuri tämä meidän ystävämme Niina oli ajatellut sen tehdä, niin sitten itsellekin että voi toi olisi kyllä kiva. Vähän erilainen tommonen neuletakkimalli. Mä en nyt varmaan löydä sitä täältä, mutta mä voin laittaa tähän sitten, kun minä nyt osaan laittaa niitä kuvia. Niin nämäkin on nyt kaikki kaivettu Stashista langat siihen. Mulla on tosi pitkään tämmöistä Wool Me Oncein Mohair single, eli tässä on mohairia ja merino niin kuin samassa. 56 merinoa ja 44 kid mohairia. 400 metriä 100 grammassa. Sitten mulla oli tämmönen, tääkin on Wool Me Oncein värjäämää penttiä. Tässä on taas 240 metriä 100 grammassa. Ja sitten löytyi tämmöistä Isakerin, joka oli kai eri projektiin varattu. Niin näin nyt ihan nämä vihreät, niin ne ei ole ihan samaa sitä, mutta mä mietin, että se ei haittaa, että se ei tarvitsekaan aina olla just. Ei. Voi tulla kivempikin, että on vähän eri. Tässä on tosi monenlaista vihreitä tässä. Tämän värin nimi on siis Outlander. Minusta aivan ihana tämä väri, mutta se on nyt jäänyt jotenkin tuonne, että mä en ole keksinyt, mitä mä siitä tekisin, koska ihan semmoinen sileä neulepaita, niin mä en enää ehkä halua semmoista, että se väri vaan niin on joka puolella. Niin sitten se Tessellated on silleen hauska, että siinä tehdään semmoisia nostettuja silmukoita ja näillä kaikilla 3 neulotaan niin erikseen. Niin vaikka nämä nyt on vähän eri vahvuisia, niin mä luulen, että nämä niin yhteisvaikutus on suunnilleen se sama, mitä siinä ohjeessa oli tarkoitettu. Niin varmasti. Sehän oli semmoinen, just kun nostetuilla silmukoilla, semmoinen elävä pinta. Että... Vähän niin kuin siinä Shiftissäkin, niin mulla oli siinä sportvahvuinen se pääväri ja sitten taas fingerivahvuista se tavallaan pohjalanka ja sulla oli ehkä toisinpäin. Niin ei se tavallaan haittaa semmoisessa neuleessa, että... Mä löysin sen kuvan. Joo, hyvä. Ja olisi tarkoitus, että tällä harmaalla tulisi sitten kaikki nuo nappilistat ja noit se vähän rauhoittaa sitä sitten. Ja tässä on tämä hiesu, josta äsken puhuin. Ja sitten meiltähän toivottiin, että me oltaisiin puhuttu vähän siitä lankojen korvaamista toisilla langoilla. Pitääkö meidän siirtää se seuraavaan? Joo, ei valitettavasti ehdi. Ensi jaksoa otetaan vähän vähemmän näitä projekteja, että kerkeä jostain muustakin puhua. Kyllä. Mutta mun on pakko vilauttaa nää vielä. Tuolla Jalovillalla oli nyt kauppa auki tuossa pääsiäisen aikaa. Ja säkin olit vähän, että mistä sulle tuli tämä Karitsa-villa-ajatus? Niin se oli ehkä jossain, olisiko Kutimukset puhunut jostain Jalovillan langasta. Ja sitten oli silleen, että tämä on kyllä niin pehmeitä, mutta ei tämä nyt ihan Karitsan villaa ole. Sitten mä olin silleen, Karitsan villaa! Joo. Minä haluan Karitsan villaa. Ja sitten kävin kurkkaan siellä nettisivuilla, niin siellä, tai nettikaupassa, niin siellä oli tätä Ensiota, joka on 100% Suomen alkuperäisrotujen Karitsan villaa. Mun oli ihan pakko tätä nyt sitten tilata, tämä 3 vyhteä. Tämä on myös niinku sportvahvusta 310 metriä 100 grammassa. Aivan ihanan pehmeistä. On ihana. Yksisäikeistä, mistä mä tykkään. Ja tämän värin nimi on valkea. Tästä tulee, mulla on jo mielessä yksi projekti, mutta palataan siihenkin vaikka ensi jaksossa sitten. No niin, sitten tuohon arvontaan. Joo. Eli nyt kiitoksena siitä, että te olette niin ihanasti ottanut meidät vastaan ja katsonut meidän ensimmäistä jaksoa ja laittanut kommentteja ja tykkäyksiä. Niin me halutaan arpoa nyt ensi jaksossa 2 tämmöistä yhtiölankaa ja sitten pienet tämmöiset, tähän settiin kuuluu tämmöinen progress-kiipperi ja sulla sitten silmukkamerkki. Eli tämä vyyhti on Wool Me Oncein PFL-sokkia, värinimi Atlantis ja sitten tämmönen Knitting Barberin, no eipä sen oikein tarkena siihen, mutta tommonen vappuinen
Progress Keeper. Eli tulee vähän niin kuin vappuarvonta. Joo, näistä voi jos me saatais jos me saatais vapuksi seuraava jakso, niin me voidaan julkistaa sitten ne voittajat. Kyllä. No sitten hän ei saa niitä vappusukiksi, mutta ei, tulee niitä muita vappuja. Ja mulla on tässä merinosokkia Woomy Once Vipersin värjäämään värissä Tea Party. Ja tässä on tämä silmukkamerkki sitten täällä. Eli me arvotaan kaksi pakettia kaikkien niiden kesken, jotka tilaa meidän kanavan ja kommentoi tähän alle jotain. Jos et keksi, niin laita vaikka, että mitä sulla on puikoilla tällä hetkellä. Joo. Niin saadaan sinne vähän taas luettavaa sinne kommenttiboksiin. Se on ollut tosi kiva lukea niitä kommentteja. Ja ollaan pyritty kaikkiin kyllä vastaamaan. Ja nyt kun meillä on tää Lankojat-tili, niin me pystytään myös muiden videoita kommentoimaan. Mulla on aikaisemmin ollut pojan kanssa tämmöinen vähän niin kuin yhteinen maitolasi, niin tämä maitolasi ei ole hirveästi käynyt kommentoimassa, mutta nyt pystytään vähän, Lankojat voi käydä. Lankojat voi kommentoida ja me voidaan laittaa vaikka siihen, että kumpi on laittanut, niin joskus, jos muistaa laittaa. Niin. Yleensä se nyt on. Ja sitten mä kyllä kommentoin myös sillä Jaana Tikkaa, kun se on mulla toisessa koneessa tilinä. Niin, sulla on se sama sitten niin kuin YouTube. Niin, mä välillä kurkin YouTubea tästä mun padiltakin ja siinä se on tai saatan olla jopa omalla nimellä siellä, mutta yritän sitten myös tietenkin, kun kommentit on mukavaa luettavaa, niin jos katson podcastia, niin käydä kommentoimassa. Joo. Ja laitetaan tähän ne meidän Insta-tilitkin. Kiva, kun sinnekin on tullut hirveästi uusia seuraajia ja on itsekin löytänyt paljon seurattavaa. Ja pitikö meidän jotain vielä sanoa? Mulla on semmoinen ajatus, että joku jäi nyt sanomatta. En tiedä. Arvonta tuli ja palataan ensi kerralla sitten. Joo, mutta laittakaa kommentteja, me sitten arvotaan nämä ihanat vappulangat jollekin onnekkaalle. Ja ihan jos jaksoit tänne asti taas katsoa kauan, koska mä ollaan, no ei nyt niin paha. No ei, aivan kiva. Joo. Ja sitten itse asiassa monet kommentoivat, että ihanan pitkä jakso oli se ensimmäinen. No niin, kun oltiin vähän että apua, että kylläpä venähti, että ei kukaan jaksa katsoa. Mutta kyllä mä itsekin tykkään katsoa semmoisia pitkiä jaksoja. Että joo, se vähän riippuu. Ne olisi seuraa. On. Sitä ole pakko katsoa niin kuin yhdessä pötkössä. No se justi, että voihan niitä katsoa osissa. Niin ja se pitää vielä sanoa, että mulla on nyt sitten ensi viikolla lähdössä Pörkkeneesiin Neuleleirille. Ihanaa. Ihanaa. Niin siitä on oikeasti aika pitkä aika, kun me ollaan oltu. Mä mietin, että me ollaan viime vuoden huhtikuussa oltu oikein tämmöisellä oikealla Pörkkeneesleirillä. Niin se kesäleiri oli silleen, se oli siellä sivurakennuksessa. Ja me ei oltu niin kauan. Se ei ollut ihan semmoinen. Ei päässyt ihan, pääsi toki tunnelmaan, mutta jäi kaihertamaan, sanotaan näin. Niin nyt on ihana mennä pitkästä aikaa Neuleleirille. Sielläkin varmasti sitten projektit etenee. Ja meillä oli tarkoitus aloittaa siellä Vertices Unite. Kyllä. Että se olisi myös tämmöinen Stash Booster kaappien kaiveluhetki edessä. Plus sitten, että koska kuitenkaan niitä kaikkia värejä ei löydy, niin sitten on hyvä syy leiriltä ehkä ostaa lisää lankaa. Joo, ei tietenkään voi olla, että niin kaikki löytyy Stashista. Joo, niin sitä ajateltiin siis Steven Westin huivia, että tosi monet on tehnyt, mutta me ei olla vaan koskaan saatu laitettua sitä alueella, vaikka ollaan ihailtu sitä kauan. Joo. Sitä ajateltiin nyt aloittaa. No niin, näillä mietteillä tällä kertaa. Ja joo, kiitoksia kun katsoit. Ja kiitoksia ja heippa. Heippa.